Voitonpäivän juhlat järjestettiin lähes kaikissa Karjalan kaupungeissa ja kylissä. Vielijärvessä pidettyyn tapahtumaan kokoontui paljon nuoria ja vanhuksia. Monet tulivat lasten kanssa. Juhlissa kävi myös meidän kuvausryhmämme. Voiton päivä Vieljärves alkoi lyhyellä mitingalla hiljaisuun hetkellä Vieljeskalmalla. Tänne on haavattu 379 saldattua ja ofitseeroa, ketä sodik surman voiluis Vieljärven Chupul. Kallihimmat gostiat voiton päivän proznikas oldi voinan lapset, kel putoimin silmin nähtäsi da jygiä do aigua. Vieljärvi on jennyh ainava voinu veteranu, entinen školan opasta Ivan Nikolaevich Trifonov. Tänä kesän he täyttää 90 vuotta. Voinan aigua Trifonovan pere eli omaskois akimistos. Oldih suomalaisia nuol 3 vuotta. Vuvennu 44, 12 vuoden brigatchu autoi partizonoi. Kevia maija tuli partizonat meidät syntiin. Sillä oltiin meidän kois. Minä kävelin tyytti Kyri, Vieljärve, Sekki, Krosnerila, Tiijustama, onko soldattu, matkaako masuna, me sinne Petroskoille päikään. Mutta minä viesti sanon karalaisiksi, älkää laske, kun venäläisiä. Hän sanoi, emma poika laskema, sanoi, äijy menee soldattu. Petroskoi menee masinoa, kaikki menee sinne, emmo laske. Ei hän tiedä, että minä tiijustelen. Minä partisona sai tiijustelen. Minä olin heillä kuin Radvetsikko. Et ole varannut? Minä loit. Sanotaan, kun varaan voisi varauksen voittaa, se on jo yleensä suuri kielo. Meille kyllä selettiin meidän koispäin. Kontosta suomalaista. Partisaanit oltiin sieltä kaun. Prozniku jatkui konsert alkudon valmistetti Vieljärven kulttuurukoin rodajat, Vieljärven školan opastajat da opastujat. Hyö luetti pienen teatralisoitu nozutuksen, kus lugetti voinan aigastu kirjastu, runua, da pajatetti pajo voinan nähti. Селяночка поёлку току андою шогу, энзимясту керду ахеля гютты кулужан, катюшан, карелан келел. Алса самайна Катюша да тойзет войну пайот Карелаксы да веняксы каяхтет тегес Карелан келен коин пигас. Вельярвелезен кескес он эйю мосту рахвасту кудамен муамот да туатот оллах войнан лапсет, кудамат хювин вие мустата гниду айгой да омил лапсел санотах. Дай муйтеги войнан пайолой рахвасуле нейял суваях. Хостел кердо пайо хога вускодва загей педунюх сойт тайос эй пагенданух паятанду лоду. Пайот гей лехтетти и Ган Сюдемеспей, Ольга Огнева, Кирилл Огнев, Елизавета Макарова, Вестит Карела, Вельярвеспей.